1, 2, 3, 4, 5, 6. Mulla on 7, 8, 9, 9. 9 minä saan ja sitten... Miten se nyt 9 saat? 4 ja 5. Kaho. Onko se sit 9? On. Mistä se sen tiedät? 2, 4, 6, 7, 8, 9. Joo. Me 9 markkaa tienannut. Selvä. En oo tienannut. Etkö? Niin vaan sinun pitää tienata. Ei kun niin, sinulle pitää antaa nyt 9 markkaa. Tiliä. 5 tiskaamisesta ja roskien viemisistä on kertynyt 4 markkaa. Eikö niissä viikkauksista? Ai se oli viikkauksesta, joo.